kaikki aikojen ensimmäinen Salibändiareena Tehosport Studio. Ja vieraksi ollaan saatu huikeita ukkoja tänään. Tuolta lähtee reunasta, niin aina vahva tukkaa, mutta entistä vähemmän nykyään, niin Mika Huulisandel. Sitten niin kuin Huuli itse sanoi Lötjösestä, niin Twitterin suolaaja vai mikä siellä oli. Lödeon mestoilla vanha maalivahti ja huipputyyppi muutenkin. Ja sitten itseensä kalamieheksi kutsuva entinen SSVn kakkosvalmentaja melkein 20 vuotta, Christian Björksten. Ja tarkoitus on joka sunnuntai tulla kauden loppuun asti tulla studiolla ja käsitellä eri aiheita ja vapaasti. Ja meidän mielipiteet on ihan omia. Posin kautta mennään, niin kuin Lötjönen nykyään sanoi, että ei se ole vaan ainoastaan olympialaisissa. Se ei voi olla Lötjösen suusta Posin kautta. Ei suolata kuin espoolaisia ja sieltäkin vaan osaa, mutta otetaan Huuli ensimmäisenä tuohon niin sanotusti kiukalle ja mitä Sukko nykyään tekee jo. Me ollaan nähty aikaisemmin Kaukolassa muutama kerran, mä oon pistänyt sua jakkaralle istua, mutta sen jälkeen on ollut vähän hiljaa. Mitä nykyään touhut? Ura on IT-alalla. Mobiilisovellutuksia ja erilaisia mobiililaitteita, tämmöistä IT-tä. Nykyinen firma ATA, että pari vuotta oli Soneralla. Joo. Töitä ja golfia, Joo. sanotaan se näin. Perhe-elämää. Ei mitään sen nimeä. Okei. Ei edes baaristu käyty joku muutama kerran kesällä. Mulla on sama, ei ole lupaa, niin se on vähän. Ei se ole luvastakin, se on enemmän siitä, että asun yksin maalla. Missä sä nykyään asut? Kirkkonummella. No se on maata. Se on maalla. Todella. Ollaan siellä vareilla. Ei sinne voi mennä, siellä saa turpaansa. Okay. Mitäs nykyään kytkö jo salibändi, onko mitään? No, kyllä mä nyt Huden ja mukaan juttelen aika jonkun, tai Huden kanssa nyt jutellaan varmaan viikoittain. Sitten kyllä mä katson noita pelejä, mitä tulee, ja maajoukkoja tulee seurattua aika tiiviisti. Sen takia, koska on suomalainen vanha urheilija, niin on kiva katsoa maaotteluita. Joskus parempi fiilis, joskus huonompi fiilis. Riippuu vähän miten menestys tulee. Miten se, jos en väärin muista, niin kun tulit salibändiin, niin säkin tullut jääkiekon kautta? Yes. Mitä se meni? Semmoinen lyhyt tiivistelmä? Lyhyt tiivistelmä. Ei oikein napannut enää lätkää ja sitten Spädätiainen ja Hude Huttunen oli SC Dynamon treeneissä. Spädätiainen ei varmaan lätkää pelannut, ei pelannut. Ei. Se oli itse asiassa meidän huoltaja silloin Vantaan Keukossa, kun Peltosessa oli coachi. Legendaarisen Ville Peltosen isä. Sitten Spädä ja Hude sanoi, että tuu tonne messiin, että vedetään 3-3 siellä Tapanilan kylässä. Siellä, mikä se nyt tosi jumppasali, mikä siellä oli, ja siellä vedettiin sitten. Joo. Sitten se lähti, se oli joku, olisiko ollut vuosi 93, 92. Mitäs isompia highlight oli lätkästä, mikä oli niinku korkea taso, mihin sä pelasitte? Oliko siinä jotain ässiä jossain vaiheessa? Joo, mä olin siellä mukana vähän aikaa divaripuotena, silloin kun Mölli Keinon oli coachi. Kyllä nyt IFK A ja sitten muutamia kertoja liigatreeneissä tullut käytyä, mutta ei sitten sen enempää. Joo. Muutama maali tuli tehty joskus. Joo, piti sanoa siellä. No hei. No näin on. Mitäs Lötjönen Toni, toivottavasti meidän vakiohemmoa tässä en ole vielä muistanut kysyä, mutta katsotaan miten tää menee, niin toivottavasti tulee. Mitäs Lötjönen nykyään touhuu muuta kuin Merihaassa edelleen, mutta mitä salibändikas nykyään touhuut? Oikeastaan aktiivinen seuraaja, että en sen enempää. Vielä ei ainakaan mitään valmennustouhuja tai tällaisia ollut halukaan lähteä. Että se oli oikeastaan kun eka kerran lopetti, niin olisiko ollut jotain 2010. Silloin se 1,5 kautta meni ihan täysin. Kävin varmaan yhden pelin katsomassa ja teki ihan hyvä semmonen niin kuin monessa mielessä, että pääsi vähän kauemmas lajista. Osaa nykyään katsoa vähän sillä lailla, että ei ole tässä kuplan sisällä niin sanotusti. Ja sitten kun tein lyhkäisen comebackin silloin, oliko se nyt 2011 vai 2012, näitä vuosia edes muista, mutta jäätävä comeback. Yhden kevään ihme. Niin sitten sen jälkeen niinku semmonen kyllä tosi hyvä fiilis ollut seurata ja kommentoida ja välillä vähän tikarikin heiluu, mutta kyllä yritetään Posin kauttakin mennä ja koitetaan tuoda ainakin vähän väriä tähän lajiin. Se on se ehkä
ensimmäinen tavoite ja toinen tavoite on vähän herättää aina keskustelua ja totta kai niin kuin tuoda jotain sieltä uraltakin tarttunut, että ehkä tykätty ja vihattu, mutta se on aina se paras vaihtoehto. Niin on, enimmäkseen sä oot vihattu, mitä mä tiedän, mutta mitäs Erä, sä oot jollain tavalla mukana siellä, No sanotaan näin, että puhuisin ehkä sellaisesta ulkoinen konsultti, varsinkin siinä sanotaan, kun keräsivät tämmöisen poppoon siihen, niin, niin oli siinä alussa mukana ja oikeastaan niin kuin alkusyksystä olin mukana ja sitten toin omia mielipiteitä, mitä mun mielipiteitäni ja yksi oli esimerkiksi, mikä toteutui, niin oli, että Erän liigajoukkueella tulee omat nettisivut ja ne lähtis nostaa sitä liigajoukkuetta niin kuin sen profiiliin korkeammaksi, että ja mun mielestä siellä on hyviä tyyppejä, ne on mun mielestä onnistunut monessa jutussa, toki ei siinä yhdessä kaudessa kaikkea muuteta, mutta en lähtenyt niinku organisaatioon niin tuttu ja sitten kuitenkin on niin kaukana siitä, niin ei ole mitään mahdollisuuksia olla sen päivittäisessä hommassa mukana tai sieltä kaivaa sieltä niin sanotusti sieltä sisältä sellaisia niinku asioita, että se on sitten niinku enemmän sellainen vähän ulkoiset silmät siinä. Joo. Hyvä. Pääsi, että jää lajin pari. Sitten Björksteinin Kikke, niin montas kautta meni SSV:ssä ennen kuin sitten toisen kauden jälkeen pistit hommat. Tasa 20 vuotta. Tasa 20 vuotta. Kyllä. Se on 92. Tulin silloin, kun Viikkarit nousi niin SM-sarjaa. Silloin tuli pelaajana 3 kautta pelasin ja sitten siitä valmentajaksi. Pelasitkin silloin? No oliko se nyt pelaamista, mutta no ei, se on ihan toi yhden herran kanssa. Sen verran voi sanoa takapeli. No hei, sieltä kysy kommenttia tuosta laidasta. Herran kanssa on pelannut joskus aika. Onko tää totta? Kyllä. Eihän se olisi ikinä päässyt niin suuriin pisteisiin. Mikä se oli viimeinen vuosi, kun sä pelaamalla pelasit? Olisiko se ollut 93-94 kausi? Vai 94-95? Hyvä aikaa tuli Dumares kyllä, ettei niin jäänyt sitä. Ei sulla ollut mitään ongelmaa. Kikki oli tosi rauhallinen. Tänä päivänä kauan. Mutta se oli hyvä pakki. Se puri nilkkaa niin kauan, että se sai sen pallon. Joo. Oikeesti. Toista oli VFT-kunnalla, kun ne nipisti hanurista. Se oli Lade takala. Kukaan muu oli siellä, hei. Tuo Huttunen on yksi. No joo, okei, voi se olla sekin. Joo, mutta mitäs nykyään touhut? Onko Salibändi vielä mukana muuta kuin turhahtaisi nyt salalla, että Latvia maajoukkueessa olla, mutta mitä muuta sählyn parissa touhutaan? No nyt mä oon tuossa SSV 99 syntyneiden poikien kilparyhmän valmentajana, tai yhtenä valmentajana, meillä on 4 ryhmä siinä, että lajilegenda Janne Tähkä yhtenä siinä, sitten on Yletysin Mika ja Grönholmin Sami on siinä, että semmoinen 4 hyvä ryhmä ja tosiaan kilparyhmää vedetään. Joo. Ja SM pelataan. Yllättävä veto, että lähet, mutta erittäin hieno homma, että lähet. Joo, kyllä se on vähän erilaista kuin miesten valmentaminen kuitenkin, että näistä perusasioista pitää lähteä aika paljon liikkeelle. Joo. Mitäs Huulella oli se? Ei, sen verran mun piti sanoa tuohon, että on mun sen verran nyt tullut seurattua salibändiä vähän enemmän, että West Indiansin B-junnuja mä oon käynyt kattoo, kun mun Kalevi poika pelaa siellä. Joo. Itse asiassa tullut jo vähän silleen, että mä näin ton Ilen, joka on Erässä, en mä tiedä sen sukunimeä, mutta Lehtiseikka. Niin just niin se. Jo pummaili, että eikö lähtisi valmentaa jotain nähtystä, jotain B-C-junnuja. Joo. Tuli vähän silleen, että ei se huono idea ole. Ei, suosittelen. Jollain tavalla mukaan. Paljon kokemusta kuitenkin. Pelaajana siellä tuoda semmoista pelaajana. Ne junnut, se näkee, että siellä on vauhtia, siellä on hyvä fysiikka, mutta siellä ei ole kyllä niinku semmoista niinku nykyliigaskaan ei ole semmoista niinku peliälyä, mitä silloin, en nyt sano, että meillä oli sen enempää, mutta kyllä mä väitän, että meidän peli oli taitavampaa. Mun mielestä Dumareilla on ihan sama juttu nytkään, se jotenkin tuntuu, että se peliäly. Peliäly Dumareilla. Se on aina ollut vähän kaukana, mutta Mutta ei, täytyy sanoa, että kyllä silloin oli paremmat Dumarit, kun me vedettiin kuin nykyisin. Joo. Valitettavasti. Joo. No tähän on varmaan hyvä toisetti päättää. Mitäs tänne piti Piili Ililudi tulla, ei päässyt ikävä kyllä. Otetaan muutama sana tuosta MM-karsinnoista. Et monelle on varmaan herännyt mieleen lukemat ennen kaikkea. 38-0, 25-0. Tämmöiset, mä Piikasta kävin tänä pikku keskustelun tuossa puhelimitse. Tämä on tietysti isompi kuva, niin kuin me kaikki tiedetään, että laji pitää saada levitettyä sinne sun tänne.
sitten varmaan olympialaiset siintää jossain kaukana mukana ja sitten tällä karsinolla saadaan poistettua sitä, että ehkä nämä niin sanotut heikommat maat putoisit kisoista, että kisoissa ei tule enää niitä isoja lukemia korkeita sen takia, että maan osat vielä saa omat kiintiönsä niin kuin Aasiasta pääsee, että siellä nyt varmaan tulee sitten Ruotsi, Singapore tai Japani, ketä sinne nyt pääskään Aasiasta, niin siinä nyt voi tulla. Mitä mieltä te olette? Toi on itse asiassa aika vaikea, että meidän on niin kuin helppo lähteä dissaa sitä, että nuo lukemat, mitä sitä joukkueet saa ja paljon se menee fyrkkaa, kun matkustaa tonne. Esimerkiksi Suomi menee Puolaan ja näin poispäin. Marteva ja Heksi otti siihen heille kiinni. Meillä on pikku tulikivekatkunen vääntö oli tuossa Facebookin puolella, niin ihan hyvin Heksi siinä perusteli, että se on aika lähelle sama hintainen kuin sit pitäisi joku hyvän leirin esimerkiksi Suomessa. Että aika... Mitä te olette mieltä, että miten nämä niin teillä ehkä enemmänkin pelaajana, niin miten tämmöiset palvelee maajoukkueet, että kuinka motivoitunut pelaaja on tai miten se osaako se nähdä sen ison kuvan, että jos peli niin päättyy vaikka 25-0, mitä Suomellakin nyt taisi viimeinen, 38-0 Ukrainaa vastaan, niin miten te itse näette? Kyllä pelaajan pitää aina olla motivoitunut, kun laittaa maajoukkueen poinan päälle, on se sitten Singapore tai Ruotsi vastaan. No se on valmentaja, tai siis se on siitä koko systeemistäkin, miten se rakennetaan. Ja tietysti tuommoinen karsita, että tulee, saat mitä, niin Lölle tietää varmaan tarkan summa, paljon niin maaleja tuli, mutta jos se ainakin jotain muuta, niin hyvä maalintekoharjoitus. Siitä pitää ottaa kaikki irti, siellä voidaan näistä ylivoimaa, alivoimaa, jos tulee. Kyllähän toi nyt ajaa ihan sama asia kuin leiri, että siellä ollaan yhdessä ja vedetään hyvällä sykkeellä ja haetaan sitä joukkojen henkeä. Ja mun mielestä jotenkinhan sitä on levitettävä maailmalle, niin jos toi on ainoa tapa, niin sitten se on ihan, ei siinä mitään. Joo, mitäs Löde? No sanotaan näin, että siinä voi lähteä monet katsantokannalta. Että jos lähtee siitä, että pelaa se sitten maajoukkue tollaisia peliä, että on heillä joku leiri keskenään ja kuitenkin maajoukkueen yhdessäolo, sen ei ole merkityksellä, että pelaat ne sitten tommosia pelejä tai mitä pelejä. Et en mä näe siellä puolella. Mä näen, se nyt on ihan niin kuin yksi lysti, että missä se maajoukkue sen viikkonsa viettää mun mielestä. Että niin ei niitä perusjuttuja pysty harjoittelemaan keskenään tai sitten tollaisia maita vastaan, mutta sitten taas sellainen niinku, se on ehkä tiettyjä piiriä sitten taas sellainen niinku märkä päiväuni se olympialaiset ja nää ja huomaa miten se porukka sitten taas kuinka kaukana se on niinku tästä päivittäisestä työstä. Ne ketkä istuu siellä niinku kabineteissa niin niin se on niinku siinä mä näen niinku enemmän semmoista, että onko tämä niinku ainut keino nyt niinku rakentaa tässä tää olympiahaavetta tai nostaa niitä heikompia maita. Et enemmän mä näen niinku sen, että esimerkiksi satsattaisiin näihin niinku isoihin liigoihin ja sillä tavalla saataisiin sitä niinku lajia. Se on vähän niinku väkisin kaivetaan sieltä, että nyt saadaan niinku jossain Ranskassa tai Ukrainassa tai tällaisissa maissa niinku jotenkin sitä laji nostettu yksillä muutamalla maaottelulla, et en mä niin näe, että se nyt ihan hirveä iso merkitys sillä lailla. Ja kyllä, no totta kai olympialaiset on olympialaiset, mutta on se nyt aika monessa lajissa nähty, että ei sekään sitä lajia niin kuin nosta mihinkään seuraavalle levelille. Curlingillakin oli oma buuminsa, mutta se tuli ja se meni. Jos ne perusasiat on kunnossa, niin ei semmoiset yhtäkkiset olympiabuumit tai mitkään, niin ei siinä tapahdu mitään. Joo, ei se katso niin kuin nyt. Sen on kun itse katson olympialaisia, niin melkein koko ajan tulee jotain näitä lautailuita, erilaisia suksia juttuja, mitä tehdään siellä, niin se tuntuu, että enemmän on merkitystä nyt näillä isolla sponsorilla, energiajuomat ja näitä merkkejä, ettei mä niin kuin ihan näe, että sä pystyt jostain hyppyrijutusta tekemään 8 eri lajia. Että kyllä tosta niin kuin, onko tuo olympialaiset ainoa tie? Vaikea sanoa. Itse näkisin, että ollaanko vielä valmiita, niin vähän niin ja näin, kannattaako sinne mennä, että jos ne tasoerot on niin kovat, niin palveleeko se sitten? Niin, eikä sitä voi 4 maallakaan puhua. No ei sitä oikein. Hyvä esimerkki mun mielestä on naisten jääkiekko nyt Euroopassa. Nyt ne olympialaisissa, just Ape puhui tuolla tänään siis Suomi-Ruotsi kvartsipelissä, niin että olisi se kiva, että jos Suomen SM-liigan peleissä kävisi, niin kuin naisten SM-liigan peleissä kävisi enemmän kuin 5 katsojaa. Ja sehän on vaan kylmä fakta.
Mutta ei kyllä Ei ole kukkamalekko vaikka. ei kukkamalle. Mut siis mä ihmettelen tätä rahapuhetta aina, että se oli silloin 95, kun pelattiin tässä hallissa EM-kisoja. Niin puhuttiin jo silloin, että salibändiliitolle ei ole rahaa. Nyt ollaan 2014, me ollaan voitettu pari maailmanmestaruutta, Hartwall täynnä katsojia, hirveä buumi. Ei vieläkään ole rahaa. Sen mua niinku, joka vuosi mua niinku veettää se koko asia. Joo. Miten se on mahdollista? Mitäs Niin mä sanoisin kanssa samoin, että yksi iso asia, mitä mun mielestä on myöskin tavallaan nämä 4 suurta maata, mitä tuossa nyt on, Ruotsi, Suomi, Sveitsi ja Tsekki, niin tavallaan ne ehkä pelaa liikaa keskenään pelejä. Eli muut joukkueet tai muut maat ei pääse niin kuin tavallaan pelaamaan näitä kovia pelejä, mitä nämä tarvitsee. Esimerkiksi tässä Tuomas Lehmä ohjassa Latvia, okei, heidän resurssit pitää saada kuntoon, jotta näitä pelejä pystyy lähteä pelaamaan, koska ei se ole aina niin, että he tulevat Latviaan pelaamaan, vaan meidänkin pitää pystyä matkustamaan. Nyt Norja näytti mun mielestä erittäin vaarallinen joukkue. Nekin tarvii näitä niin kuin kovia otteluita, jotta ne pärjää sitten näissä arvokisoissa. Että jos ne saa sen yhden kovan pelissä arvokisoissa näitä huippujoukkueet vastaan, niin se on aika haastava niin kuin siinä pelissä voittaa. Eli Joo, se on iso tekijä kyllä. Mun mielestä tietysti pitää erottaa sit vielä nämä niin Norjat ja Latvia, Viro, Saksa, tällaisia maita, mutta sit nyt kun kisoissa tänne karsinoissa on Kuala Lumpuria ja ties mitä, niin se on tietysti taas ihan eri asia. Totta kai, ehkä ne vois sitten pelata niinku sitä seuraavaa leveliä vastaan. Mun mielestä on niinku sinänsä tyhmää, että sinne viedään niinku maailman paras maa ja sitten niinku maailman huonoin maa samaan porukkaan. Niin, onhan se me esimerkiksi just ennen kuin käytiin tuossa keskustelua, niin sitten tuli meille heti kuitti, että mehän voitettu edes omaa lohkoa, mutta kyllä me nyt ole niin 2 kovaa maata, niin sanotusti kovaa maata, Norja ja Latvia samassa, ja Suomi nyt esimerkiksi ei ollut kovia siellä seassa, mutta on jo vaikea juttu, ja siihen otetaan sitten joku IFin tyyppi, Piilileluli tai Veli Halonen kertoo, että mikä se iso kuva on, koska turhasta lähtee niin lyömään hirveästi, jos ei tietoa, että mitä ne sillä hakee, ja kyllä niillä ihan fiksuoloiset selitykset siitä oli, mutta se on monesti vaan, että noi niin sanotut järjestöihmiset ja nämä niin liiton ihmiset, niin ne ajattelee vähän eri tavalla kuin valmentajat ja pelaajat, ja niiden motivaatiot tietysti on täysin erilaisia. Niin, kyllähän yksi fakta on myös, että jos Jenkit ja Venäjä, Kanada saataisiin innostua oikeasti tästä lajista, mikä olisi pitänyt tapahtua jo ehkä 10-15 vuotta sitten, niin silloinhan tästä olisi niin kuin myös sponsori kautta raharintamaa tullut ihan erinäköinen laji. Ja jätkät olisi voinut painaa ammattilaiseksi Jenkkeihin tai Kanadaan, ja miksei Venäjällekin, niin kyllähän mä ihmettelen, ettei niin levittää sitä lajia ja vienyt sitä sinne. Joo. Ja sehän vääristää noiden maiden kohdalla paljon. Siellä on paljon semmoisia maita, kenellä on 2 passin pelaaja, yleensä on niitä niin. Ruotsin sukulaisia. Niin kuin nyt esimerkiksi me pelattiin Unkaria vastaan. Ainoat kunnit oli niitä, ketkä välttämättä ikinä edes käynyt Unkarissa, mutta sehän riittää, kun sun isovanhemmilla on passi. Niin sä saat edes vanhempien riitä. Että se, siinä on niin pitkä se, että se vähän vääristää sitä. Niin kuin Kanada on ollut Suomesta pelaavia tai Ruotsista ja näitä, niin se on... Viro niin perustuu täysin siihen, että niillä on 500, ketkä pelaa Ruotsista, Almenvedeksi ja muut, ja se on oikeasti heikko juttu. Kyllä, jos ajattelee olympialaisiakin tämä laji, niin tavallaan kyllä kuuli sanoa, niin esimerkiksi Jenkit on semmoinen, mikä se pitää olla siellä kova laji. Ennen kuin sitä niin voidaan ajatella, että niin puhut siitä laskettelusta tai näistä lumilautalista ja muista, niin nehän on kuitenkin Jenkeissä suhteella, tai on erittäin niin suosittua lajeja tavallaan. Että jos emme sinne sitä saada kunnolla boostiin, niin kyllä se ollaan aika vaikeassa yliopistopeleissä on se sitten koris, baseball, jenkkifudista tai mikä vaan, niin siellä on aina 20 000 katsojia niin. Tai 100 000. Se on ihan käsittämätön määrä, mitä niissä yliopistopeleissä käy katsojia. Niin sinne kun sen sais lähteä niinku semmonen boomin, se voi olla, että se ei ehkä meidän elinaikana lähde, mutta kyllä mä katsoisin niinku vähän peiliin, jos mä olisin kansainvälisen liiton ihmiset tossa asiassa. Joo. No, hypätään tämän kauden salibändiliigaa miesten osalta. Naiset otetaan kyllä mukaan tiiviisti seuraavassa lähetyksessä naisten puolelta ihmisiä ja naisia ei unohdeta. Tämä kausi, onko ollut yllätyksellinen? Onko mennyt niin kuin on ehkä etukäteen odotettu? Et tippuja alkaa olla aika lailla. Nyt kun lauantaina tätä kuvataan, niin tänään ratkeaa hyvinkin paljon. Tuossa kun ottaa Lovisa nokkaan, niin se on bye bye. Ja mitä te olette mieltä? Kärki, pohja, yllättäjät, topit, flopit? No, oma mielipide, että kyllähän sarja näyttää hyvin pitkälti siltä, mitä olisi ennakkoon veikattu. Että
Mitä sä veikkasit, jos antaa vaikka niinku 4 häntäpää, niin mitä sä veikkasit, ketä jengiä sieltä löytyy? Ainakin Indias meni väärin. Mä muistan, aika monella varmaan meni Indias väärin. Toki positiivinen. En muista nostaneeni ehkä Indiansia pudotuspeleihin, mutta kuulin, en ollut nähnyt peliäkään, mutta kuulin, että se kaivetaan ihmeessä. Kuulin, että on niinku hyvä porukka ja jo ennen kautta, että ei ihan yllätyksenä tullut se, että niinku eivät taistele putoamisesta. Mielestäni niinku sarjan semmoinen ehkä kahtia, jopa semmoinen niin 3 osan jakautuminen. Okei, voidaan sanoa, että sitä aina, mutta kyllä niin sarjassa on jopa nyt yllättävän iso se niin top 4, top 5 ero siihen niin loppusarjaan. Et niin vaikea nähdä. Toki pudotuspelit on sitten taas, niin se on lyhyt viikon rypäsy ja siellä yksi flow-tila saattaa muuttaa monta juttua, mutta siis vaikea nähdä, että toi top 4 häviäisi niin kuin sanotaan siellä 6-8, että totta kai se 5. joukko Oilers siinä on semmoinen, mikä voi hyvänä päivänä jopa mennä välieriin, mutta se sieltä siis 6-8, niin siitä on niin kuin vaikea nähdä, että mennään enää 4 joukkoon. Joo, tossahan jos kärkeä ja häntää vertaa, niin siinä on 29 pisteen ero niin kuin Loviisa ja Klassikin välillä. Klassikilla on 36 ja Loviisalla on 7 pistettä, että se on tietysti aika surullista, mutta sitten tuo 4 kärki, niin sehän on 5 pisteen sisällä ja siinä on SPV ja SSV, niillä on peli vähemmän vielä pelattu aika Klassikilla, että se on niin kuin aika ok. Oileissakin pääsee siihen, mutta sitten siinä alkaa tulee sitä käppiä väliin siihen jo, että se on niin kuin, mutta ei me nyt ihan useasti olla nähty, että edes tuossa 4-5 joukossa on noin tiukkaa. Et mä en ainakaan muista, että olisi ollut noin. Periaatteessa runkosarjan voitto on vieläkin auki. Aika monesti se on nyt ollut sitten ehkä 2, korkeintaan 3 heiniä. Mutta löytyykö yllättäjiä? Mikä voisi olla semmoinen, mikä on niinku yllättänyt kaikki? Indians on varmaan yksi semmoinen, mutta onko ehkä kuitenkaan se suuri yllättäjä? Mä väitän, että se ihan isona. Ehkä yksi yllätys, ehkä tietysti tuonne peräpäähän valitettavasti, mutta jospa, että se on nyt 2-3 vuotta kyllä niinku siellä on ruokosia ja muukkosia ja näitä, niin silti ihmetyttää, että ne ei niinku saa millään sitä hommaa toimimaan. Ja mun mielestä siellä on aika hyvä juniorityökin, että ihmettää, että ne ei niinku pääse yhtään, ne ei ole lähelläkään taida olla playoffeja tällä hetkellä. Tai niillä taitaa olla aikamoinen suvantovaihe tällä hetkellä. On kyllä. Se suvantovaihe tuntuu, että se kestää vaan vähän pitkään, että Mehtimäen ajat on vähän kaukana takana. Mutta lähinnä niinku juniorityössä, että aikanaan kuitenkin oli varmaan yksi parhaimpi juniorijoukkueita. Ja sitten tää voi olla kuoli-isku koko Loviisan tuurin toiminnalle tämän päivän peli. Pahoin pelkää, että jos siellä ei ole mitään junioritoimintaa periaatteessa ihan niinku mitään, niin se on niinku tosi. Ja Päkkähän lähtee ihan varmasti sieltä hakemaan jotain muita pestejä, että samaten parhaat pelaajat lähtee ehkä Porvooseen. Porvooshan on kai hyvä buumi päällä. Porvoos on huikea buumi, sehän on ihan älytön. Ei, mutta siis niinku, mä luin jostain, että Kalinainen menee, vai mikä se ei? Joo, Kalinainen menee. Niin, Kalinainen menee sinne coachiksi. Niin, jos ajattelet, että voisitko kuvitella, että täällä niinku manageri Kurre menisi hodareet myymään. Siellä Porvoossa on semmoinen manageri, ketä myy hodareita. Se johtuu siitä, että se haluaa itse syödä. No sekin saattaa ja sen näkee kyllä, että se on syönyt kuormasta. Tässä on kyllä taas semmoinen aihe, mikä ohitetaan niinku ihan kokonaan. Mitäs Se mikä itselle niinku toisaalta yritetään mennä posin kautta, niin, niin onhan tossa niinku sen top 5 jälkeen. Oilerskin on aika semmoinen tuore, nuori, pressiryhmä. Mutta sitten kun siitä aletaan mennä sitä niin sanottua keskikastiin, niin siinä on tosi monta sellaista joukkuetta, okei, tullut aika sinne, sanotaan pajatson tyhjennys, sitä kautta pakollinen nuorennusleikkaus, mutta mun mielestä siellä on silti aika monta sellaista positiivista ryhmää. Jospakin ollut mun mielestä parempi. Sano vaan se, mikä sä haluat tuoda. Ai erä vai? Tarvitset erä? Jospa erä, Indians, TPS, niin siinä on ainakin sellaiset, mitkä niinku, mun mielestä siinä on niinku nuoria ihan hyviä ryhmiä. Toki siinä KV ehdottomasti siihen. KV on yksi yllättäjä mun mielestä. Et siinä on niinku sellaisia, toki toivoisin, että ne pystyis pitämään sen ryhmän ja mennä 3-4 vuotta sillä samalla sapluunalla ja sitten siihen se muutama täsmähankinta, että sillähän se rakennetaan että se oma pohja on niin kova, että SPVkin teki pitkän duunin sillä niin kuin omalla pohjalla. Sitten kärrätään sieltä Oulusta pari hyvää kaveria ja Jyväskylästä niin kentällinen ulkopuolelta ja sitten se oma sapluuna on niin hyvässä kunnossa siinä niin, rakennettu jo, niin sillä aletaan sitten jo taistelemaan mitalleista. Että, toki siellä on semmosia, niin kuin, Oulukin on vähän samanlainen ryhmä, mutta siinä on taas sitten niin
pirun vaikea sama Jospa, niin siinä on aika hankala niitä pelaajia vaan houkutella. Mutta toisaalta käännetään niin päin, että eipä sillä niin nopeasti ajateltuna pitäisi sinne Seinäjollekaan niin helppo olla niitä pelaajia. Versus vaikka Oulu. Niin. Siellä on ehkä se money talk sitten on se. No totta kai se niinku... Halpa oli sua syytää pyrkkaa sinne. Tai mikä... Mutta asiat on hyvin hoidettu. Ei se, joo. Kun Huuli just puhuu rahan puutteesta, niin siellä ne asiat on hoidettu ja ei voi muuta kuin hattu päästä, että jotainhan siellä on hoidettu todella hyvin. Niin. Todella hyvin. Tai siis isossa kuvassa kaikki. Kyllähän nyt Tepsikin jonkun asteen yllättää, tai sillä tavalla yllättää. Niitä lähti niin kuin varmaan kentällinen parhaitetkin ympäri Suomea, tai lähinnä SSV. Ja ehkä SSV on... Tännehän ne aina kerätään. Henkilökohtaisesti SSV on jollain tavalla kyllä pettymys tuolla materiaalilla, mikä siellä on. Että rupeeks niin kuin mitenkään Amua dissaamatta, mutta rupeeks niin kuin Amu olemaan niin kuin nyt nähty täällä coachina? Onhan se nähty täällä. Niin, mä tarkoitan vaan, että alkaako se, niin se jutut olemaan näille tietyille kavereille niin samoja kaavoja, treenit ja kaikki, että rupeeko se näkyy nyt niin kuin noissa peleissä? En tiedä, en ole niin monta SSV-peliä nähnyt, mutta heittäisi ehkä teille enemmän. No niin kauan kuin monta finaalia putkea, Kikka tietää. Niin kauan kuin sanotaan näin, että no toki 2 viimeistä mestaruutta mennä Seinäjoelle, mutta siis niinku, niin kauan kuin finaalissa ollaan ja pystyy oikeasti mestaruudesta tappelemaan, niin nyt ollaan tietysti runkosarjassa taas kerran, niin kuin, että niin, en mä tuolta ryhmältä tämän kummosempaa runkosarjasuoritusta odottanut, niin pelithän alkaa tuossa muutaman viikon päästä vasta, ja sitten kun katsoo SSV-ryhmää, niin voitapa se 3 kertaa 5 pelissä, niin saa olla kova ryhmä. Saa olla hiton kova ryhmä. Enemmän mä näkisin, että kyllä. SSV pelin taso on ehkä ailahdellut jonkun verran. Okei, on tullut uusi pelisysteemi, mikä tietysti jonkun verran aina tuo haasteita. Ja lähinnä tarkoitan myöskin sitä ailahdeluutta pelin sisällä. Että joku yksi erä voi olla aivan loistava erä, sitten mennään seuraavaan erään. Ja Indians-peli oli hyvä esimerkki siitä, tavallaan taso laski kuin lehmä häntä. Mä uskon, että sit, kun alkaa nämä tiukat pelit, niin kuin Löde sanoi, että niin kyllä toikin ryhmä ryhdistäytyy siinä vaiheessa ja silloin se keskittyminen on siinä olennaisessa enemmän. Ja kyllä se on joka vuosi näyttänyt 9 kertaa finaalissa, niin kyllä se nyt kertoo kohtuun paljon. Meillä on tällaisia valmentajia kuin Amu esimerkiksi on, niin mä näkisin sen niinkin, että myös Amun kannalta se kehittyminen, sen pitäisi nyt niin kuin tajuta itse vaihtaa maisemaa. Ruotsi, Sveitsi, ottaa niin, vaihtaa maata. Niin, vaihtaa maata ja ottaa tulkki mukaan, koska sehän ei puhu mitään muuta sijaan Saksaa ja lakumaitojuttuja. Niin. Mä oon monta kertaa aamulle siitä sanonut ja sitten taas tuossa mitä sä ensin sanoit, niin kyllä mä että varmaan viime kauden jälkeen olisi ollut ehkä aika vaihtaa maisemaa, mikäli ei olisi tämmöistä isoa muutosta tullut. Nyt on tullut kuitenkin jonkun verran uusia pelaajia, pelityyli muuttunut, niin siinä mielessä aina puhutaan sitten 4-5 vuoden ja valmentajan naama on kulunut ja uusi, niin en mä sitä on vaikea allekirjoittaa. Kuitenkin on paljon ollut lätkässä ja fudiksessa ja jopa salibändissäkin ollut, että on ollut pitkään valmentaja tehnyt hyvää duunia koko ajan, niin ei se... Tokihan jos ei siinä itse uusiudu, niin sittenhän se ei vaan... Ja siis mä tarkoitin tuolla kauan se samoin siis niin, alkaa Amua valmentanut SSV:ssä, sitten toinen siis tää on 10. kausi. 10. Joka kausi ollut finaaleissa. Se ei ollut aika huikea suoritus. Amulta pois mitään, vaan päinvastoin. Mä arvostan Amun valmentajana. Älä jännittää. En mä jännitä, vaan siis mä arvostan Amun valmentajana ihan äärimmäisen paljon. Myös itse olen ollut hänen alaisuudessaan pelaajana, niin tiedän, että silloin mutta silloin olisi niin hitosti annettavaa tälle lajille jossain muualla. Menis Ruotsiin. Nyt jonnekin. Tulisi vaikka asua meille pariksi viikossa, kun mulla on rouva ruotsalainen, niin oppisi siinä ruotsia edes sen. Onko? Nyt osaa tilaa pihviä ja ne lakut ja maidon, kun sillä on kankkunen. Ei kun se on oikeesti sen aamu kannattaisi oikeesti lähteä. Kyllä Rööperissäkin jetbullarit osattiin sanoa. Ei työnnetä eikä työnnetä. Älkää työntäkö nyt ulkomaille. Mä yritän tässä nostaa kotimaisen sarjatasoon niin posin kautta. Niin miehet työntää valtakunnan parhaita tonne Lahden toiselle puolelle. Joo, uusia virikkeitä. Ei, sieltä pitäisi saada niitä parhaita kavereita tänne. Kyllä me tarvittaisiin uusia naamoja myös tähän koko liigan touhuun mun mielestä. Siis sekä valmennukseen, että me tarvitaan nuoria pelaajia, me tarvitaan uusia niin sanottuja kurreja, ja mikä se SPVn kaverin nimi on, jotka dikkaa tästä lajista, mutta ei niitä vaan oliko Tommi Läntinen, oliko se SPV? Tommi Läntinen. Tai Passo Peltola. Joo. On, mutta siis... Sori, just kun Peltola sitten sanotaan, että Classic Family Mutta pointtina se, että sakot.
siis se, että siinä mä oon niin samaa mieltä, että se pitäisi uusiutua ja saada. Ja okei, se on hienoa, että meillä lähtee pelaajia ulkomaille ja ne tulee takaisin, mutta pointti se, että ensimmäinen kaikki olympiajutut ja kaikki mä hautaisin. Ensimmäiseksi mä haluaisin, että salibändiliiga olisi edes tämän lajin maailman kovin sarja. Ja se ei pitäisi olla edes mikään niin maaginen tehtävä. Kotipesä kuntoon. Tämä on niinku semmoinen sarja, missä on jokainen kotimainen paras pelaaja. Plus sitten niinku Ruotsissa edes muutama kova jätkä ja ehkä niinku muualtakin näistä. Niinku, se ei pitäisi olla niinku mikään semmoinen niinku Mission Impossible. Että olisi niinku maailman kovin salibändisarja. Sitten voidaan alkaa miettiä niinku sitä, että ollaan me joku maailman sisäpallolosarjoista tai kotimaisista sisäpallolosarjoista kuinka en mä edes niinku näe sitä vertailua. Sitä vertailua tehdään niinku koko aika muihin lajeihin, mutta niin oltaisiin nyt edes tämän lajin kovin sarja. Se on turhaa verran. Paljon me ollaan väännetty? 20 minuuttia. No niin, hyvä. 20 minuuttia. Ei tarvitse ujostella siellä isolla. Mutta hei Niin mä olisin sanonut mun mielestä niinku omalta, tää on niinku mun mielipide tässä, niin mun mielestä Oilers on ollut tietyllä tavalla pieni pettymys. Mä odotin ehkä enemmän, että kuitenkin miettii viime kauden välieriä. SS:t vastaa huikeet välierät. Mun mielestä niiden onko se jotain sisäisiä ongelmia ollut? No, kyllähän toi varmaan kertoo jotain sisäisiä ongelmia. Totta kai, mutta siis onhan seuraorganisaatioonkin kautta tullut viesti, että ei ole ollut onnistunut. Laispolaisissa seuroissa vähän jokaisessa. Honka pani Lehkosuon pihalle ja Bluesi en ota kantaa muuten tähän millään tavalla. Oilersilla on jotain. Siis eikö toi Sandeli Topi asuu Espoossa? Eikö silloin olisi jotain annettu? Se on muuten varmaan, ne käy vähän liikaa näkee Heksikaa yhdessä syömässä. Ei Topi keskittyy vaan ruuhkiin. Mihin koe keskittyy? Ruuhkiin. Espoon ruuhkiin. Onneksi mä en seuraa sitä Facebook, tai mulla on Facebook-profiili. Niin mutta Topihan on myös nykyään Twitterissä, niin kuin olet huomannut. Niin. En oo onneksi huomannut. Okei. Joo, mutta se siitä, ehkä tämä nyt ei ollut iso juttu. Mutta otetaan äkkiä vielä tuohon ulkomaille pelaamisesta, että vaikka Tatu Väänä, niin miksi Sveitsiin, miksi ei Ruotsiin? En mä Tatun pääsisään että mikä se valinta on ollut. Varmaan niin taloudelliset jutut on totta kai ne on isossa roolissa, kun lähdetään ulkomaille. Mutta sitten on taas paljon pelaajia. Oma valintani aikanaan, kun lähdin ulkomaille, niin se oli se, että mä halusin pelaa maailman kovimmassa sarjassa. Sama vika. Se, että salibändiliiga olisi statukseltaan maailman kovin sarja, se tekee jo ihan älyttömästi. Totta kai se, että sulla on taloudelliset jutut kunnossa ulkomaan, se on myös tärkeä juttu. Mutta mä sanon silti, että moni ketä on lähtenyt Ruotsiin, niin ne haluaa pelaa maailman kovimmassa sarjassa. Ei välttämättä siitä, että ketkä nyt teki Ruotsissa pelaa, niin väittäisin, että moni voisi saada lähelle samaa korvausta Suomessa. En usko todellakaan sitä, että se on ollut se syy, vaan se, että haluavat pelaa oikeasti siellä. Joo, se pitäisi olla se ainoa. Nyt klassikista lähtee Asseri Jääskeläinen. Siis todella hieno juttu, että kaveri lähtee Ruotsiin. Se on kuitenkin sen maajoukkueen siinä päässyt sisään sinne. Alkaa varmaan olla yksi niitä vakiopakkeja, ketä siellä tulee pyörimään, niin se on varmaan ajatellut fiksusti, että siellähän saa parhaat treenit ja pelit ja sen kovuuden, mitä KV-kentillä tarvitaan, mutta jotenkin tuntuu, että se on semmoinen helppo tieto Sveitsiin meno, että siellä niin tietää, että siellä onnistuu jotenkin, mutta Ruotsiin lähtö. Ehkä mä itse, kun nyt viime vuonna olin jatkamassa viime kauden jälkeen siellä, niin olin lukuisia suomalaispelaajia yhteydessä, niin aika monelle huomasi, että siinä loppuvaiheessa tuli semmoinen pikku jännä kakka sitten, että se Sveitsi oli kuitenkin se hyvä vaihtoehto. Mä väitän, että se pelättiin sinne lähtemistä, koska Ruotsissa yllättävän harva suomalainen kuitenkaan onnistunut. Kohonen on onnistunut hito hyvin siellä, niin kuin kaikki tiedetään. Ja Hannes on onnistunut hito. Hannes on onnistunut hyvin, mutta on siellä... Se kovin tullut maitojuna. No jos me ajatellaan niin kuin me oltiin Läntinen, se ei onnistunut kai. Kuka? Läntinen. Tähäkään mä en ota mitään. Okei. En minkään. No mutta jos ajatellaan, että me oltiin Tähkän kanssa siellä, niin ei sekään ollut helppoa meillä. Tomi Läntinen. No just niin, sama kaveri. Sori. Ei mitään. Kun mä ajattelin vaan, silloin kun me oltiin Jannen kanssa Linköpingissä, niin ei me oltu millään tavalla niin kurkoisia jengistä tai mitään. Mikä tää jengi muuten oli? IBK Sukseen. Sukseen. Ei ollut sukseen kuitenkaan. Ei ollut. Mitä mä muistan kuulleeni siitä aikaa. Pekkola Jarihan pelasi helkkari. Panitko coachille jotain juttua? Onko siinä semmoista, oliko siinä jotain ykkösyyveä tai ykköskenttä, niin oletko käynyt sanoa, että... Ei, se on elävä legenda, mä en tiedä mistä se on tullut, mutta Jannehan loukkaantui silloin harjoituspelikaudella, oli puoli vuotta sivussa. Joo. Ja
oli se kyllä aika yksinäistä siellä kopissa olla silloin, mutta mä ajattelin, että no, täällä ollaan, minkäs teet, ja Janne makas kämpillä ja söi hodareita. Joo. Mut niinku, kyllä mä sanoin, että mä oon samaa mieltä, että jätkät ehkä vähän kartastaa lähtee Ruotsiin. Siellä pelataan fyysisempää peliä, mutta siis sit meillä on tämmöisiä jätkiä kuin joku Tuukka Kiviranta, niin sen pitäisi ehdottomasti lähteä Ruotsiin pelaa, se pärjäisi siellä. Tai... Olen saattanut ottaa puhelun joskus Tuukalle, mutta Sääli, että Mikkejärvi ei ikinä lähtenyt, nythän se on myöhäistä. Nyt se on myöhäistä. Kengät niin se Kuala Lumpuri voisi olla mikä ehkä se osoite mikä vuosi. Mitäs pompataan vähän edelleen tuossa samassa aiheessa toiseen juttuun. Puhutaan, niin kuin aina on näitä myyttejä, että Ruotsista puhutaan, että taktisesti Suomessa ollaan älyttömästi edellä. Sitä on puhuttu niin kauan kuin mä muistan. Ja mun mielestä se on niin kuin, en ymmärrä ollenkaan sitä, mitä sille haetaan. Sitten puhutaan, että siellä pelataan sitä pakki. Pelinopeus on täällä ihan erilaista. Viime kauden kun siellä oli, niin kyllä mulla enemmän tuli hiki seurata sitä peliä kuin täällä. Mitä mieltä te olette siitä? Onko se, niinku, se on joku tosi taakse, vai puolustetaanko me siellä itteemme jollain tavalla, että peitetään ehkä niitä virheitä, mitä onkin. Ettei se, me viime kesoihin lähdettiin nyt sitä maailman suurinta pelinopeutta vetämään ja mä itse väitän, että suurempi arvo silloin olisi ollut roolituksella siinäkin, että ei ehkä Kohosen Mihusta, niin ei sit maailman nopeita juoksia saa millään tai joistakin muista Kosken Samista tai näistä, että ne on omilla jutullaan hyviä. Lähettekö sitä viemään liikaa siihen tiettyyn myyttiin, että ollaanko nyt sokaistuttu tähän maailman kovimpaa pelinopeutta. Me ollaan puhuttu nyt vaan pelinopeudesta, aktiivisuudesta ja näistä. Ne on ihan hienoja sanoja, mutta... No finaali kertoo aika paljon Niin, taktisesta pelaamisesta. Että kyllä mun mielestä siinä Ruotsi niinku, voi nyt sanoa, niin vei 100-0 siinä pelissä. Että siinä ei niinku Suomella ollut käytännössä katsoen minkäännäköisiä mahdollisuuksia. Niin, ja sitten se peli aikana, kun peli oli joku 4-0, niin mun mielestä oli ihan käsittämätöntä, jos mennään vähän asiasta erilleen, niin ettei pystytty niinku millään tavalla herättää joukkoa. Että se oli mun mielestä, mikä pisti oikeasti vihaksi telkkari edessä. Mä olin, niinku, että mitä Kettunen miettii siinä. Ja menikö siinä niinku oikeasti peet housuun niin pahasti, että se niinku, kun näki, kun Mihu kävi jotain sanomassa, sen näki niin hyvin. Mä en ole Amulta ikinä viittinyt kysyä, mutta olisi kiva joskus Kaljaa edes kysyä Amulta, että mitä siellä niinku tapahtui siellä vaihtoehtoissa sen pelin aikana. Ja sitten toinen, niin mä väitän, että suomalaiset valmentajat ja seuraajat just puolustaa tällä vähän niin kuin itteensä puolustetaan. Me ollaan niin kuin taktisesti edellä. Me varmaan oltiin silloin, kun Ruokonen tuli tämän 2-2-1 pelitavalla. Niin silloin me oltiin ehkä hetken aikaa. Mutta ruotsalaiset hiffas sen, nyt kun katsoi viime MM-kisoa Kim Nilssonin, niin herra jumala ei sellaista kaveria. Mä en edes muista, koska mä olisin ehkä J.D. on nähnyt viimeksi niin hyvän kaverin. Se on kyllä. Mites Löde, sulla on tuoreen kokemus niin kuin pelaajana Ruotsista, niin kuka sulla oli coachina silloin siellä? Mulla oli Forsman, voitti Sturrettassa viimeisen Sturretta-mestaruuden. Ja sitten oli nykyinen Sturretta-coach eli Binge Jädelund. Ja täytyy sanoa, että taas kun heitetään just tämmönen lause, että on taktisempaa ja pakki ja tätä ja sitä, niin mulla oli 2 valmentajaa ihan eri ääripäistä. Forsman on niinku huippuanalyyttinen, niinku treeneistä puolet istuttiin laidalla ja piirrettiin ja tosi niinku analyyttinen. Binge, niin ei se edes sano varmaan, että onko 1-2-2 tai mitä se on, niinku, että se taas menee niinku pelaajien pääkoppaan ja on valmentaja sellainen, Kaperi oli tunnettu siitä, että siellä oli kaikki Ruotsin ongelmapelaajat pelasi siellä, siksi mäkin varmaan siellä olin. Mä en ollut siellä. Nimenomaan. Ei edes soittanut. Ei jengi varmaan ollut vielä silloin. Saa tietyllä tapaa semmoisella hengellä ja niinku hyvin sellainen, sanotaan kuitenkin Binge oli nimenomaan sellainen suomalainen valmentaja enemmän niinku, noja niin yleistyksiä, että en mä näe niinku yhtään noita ja Binge siis, saattoi sopia paremmin sinne kuin Sturretta, koska nyt jatkoa Sturrettasta tulee tietysti 2 vuotta tänä vuonna mun mielestä on pelannut aika hyvin. No johtaa jollain pisteellä sarjaa nyt. Sekin on, että 2 vuotta, varsinkin eka kausi, että tippui teille silloin pienellä marginaalilla, mutta siis se, että miettii sitä muutosta, valmentajan muutosta, joukkue pysyi lähes ihan samana oikeastaan.
Ja niin kuin sanoin, niin valmentaja vaihtui niin kuin ihan ääripäästä toiseen, niin jopa se niin kuin vuosi on ehdottomasti niin kuin liian lyhyt aika. Joo. Nythän niillä on kova nippu, että niillä on se yhdessä vaiheessa vähän kriisiin, mutta sen jälkeen niin se on nythän ne vetää tosi hyvin. Mutta no sillä nyt saatiin ehkä kuitattua noin myytit, mitä tuossa on. Mutta sähän oot ollut molemmissa maissa liigavalmentaja, niin kuin pääsarjavalmentaja, niin miten sä näet sitten sen asian jutun niin kuin taktisesti? Kai sä nyt, niin kun sä oot valmentanut Suomessa ja Ruotsissa, niin ei se nyt ole siis, se peli on peliä, pallon keskelle ja kumpi tekee enemmän maaleja. Joo. Mä sanon, siihen kohtaan mihin me meni, niin suomalaisuus osui varmaan tosi hyvin. Meillähän lähti niin kuin 8 kundia lähti sen kauden jälkeen pois ennen kuin meni. Ja niistä tuli 5 pelas maajoukkueessa. Ja kyllähän siinä, niin kuin, siinä kohtaa, kun oli lappupanun nime, niin täytyy mennä pikkasen se hirvetti, että okei, siitä lähti maailman ykkössentteri lähteminen. No tosta lähti yksi maailman parasta pakeista. Mutta siihen kohtaan sopi semmoinen vähän niin kuin jätkämäinen tyyli ja semmoinen siellä esimerkiksi pelikääntöjä siellä ei ollut oikeastaan ollenkaan. Et kaikki niin kuin lähdöt oli hitaita ja se oli niin kuin yksi semmoinen suuri juttu, mitä sinne tuotiin. Ja sitten ehkä niin kuin vähän se aktiivinen, sanotaan, että niin kuin siellä oli yksi karvaustyyli, millä oli menty. Siellä oli yksi, mitä siellä oli tehty koko ajan, ei mitään muuta. Aina oikea laituri teki saa omaa hommaa ja blam. Ja sitä tehdään Ruotsissa yleisestikin. Et niiden muuttaminen siihen, mutta mä lähdin kyllä samalla niin kuin Idiksellä kuin Löde, että kyllä mä lähdin niin oppimaan sinne ja mua on aina kiinnostanut se, että kuten nyt tänäänkin ollaan saatu huomata, että miksi se ruotsalainen on hitusen verran siellä lopussa parempi kuin suomalainen pääsääntöisesti ja toi mitä vuoden jälkeen jäi käteen, niin kyllä mä niin kuin sanon, että se ero tulee siinä, että ruotsalainen pelaa mitä ahtaampi paikkaa, mitä enemmän se on kuusessa, niin sen enemmän se nauttii siitä tilanteesta. Ja siinä erot tulee niin kuin mun mielestä ne on vaan henkisesti jollain tavalla vahvempi, sen takia mä niin kuin nautin siitä vuodesta suunnattomasti ja opin ihan älyttömästi. Se minkä niin kuin ehkä saattanut muuttuukin, mutta se minkä muistaa, niin ruotsalaisilla oli perinteisesti se, että oli niin kuin selkeästi semmoinen oikeastaan niin kuin yksi taktiikka. Ja siihen niin kuin, esimerkiksi AIK:n menestysvuodet, niin sehän oli niin kuin maailman yksinkertainen. Siis se oli niin kiveen hakattu se, niin kuin se, että pelattiin yhdellä taktiikalla. Oli tulostaulu tietotapaa mitä vaan, niin siihen nojattiin ja se niin antoi sille, varmasti siihen niin pelaajille sen niin selkärangan, että tämä me on voitettu, nyt me ollaan häviöllä, me uskotaan tähän juttuun, niin, se kääntyy se homma ja siellä niin tosi moni niin perusti ainakin silloin ja mun mielestä vieläkin pitkälti, että on niin selkeät semmoiset, niin että jossain tilanteessa sitä voi nähdä heikkoutena tietysti, että se mukautumiskyky ja tämmöinen näin, mutta pitkässä juoksussa ehkä prosentuaalisesti voitat enemmän, kun teet sillä niin kuin omalla selkärangalla, mihin luotat siihen omaan juttuun, kuin se, että nyt taululla lähdet muuttaa ja kokeilee juttuja. Se varmaan pitää paikkansa, että tommonenkin jengi kuin Sture, niin siellä on niin kuin varmaan tietty sapluna, millä mennään, mutta sitten ne yksilöt on vaan niin huikeita, että kyllä ne loppupeleissä tekee niissä tilanteissa ne ratkaisut ja päättää sen pelin, mutta fakta nyt kuitenkin se, että viimeksi tuli nokkaa huolella ja toivottavasti nyt Göteborgin tulee olemaan tosi iso, niin kuin, että pystyykö samalla tavalla raikastumaan kuin esimerkiksi Suomen lätkäjoukkue nyt, mikä näyttää ainakin omaa silmää, se vähän mitä lätkästä tajuaa, niin näyttää jollain tavalla tosi raikkaalta ja Suomessa on se edessä, että ketä ne uudet vastuunkantajat on, niin siellä ikävä kyllä niin kuin tällaisia Kohosen ja Järven tyyppisiä isoja tyyppejä, niin niitä ei vaan nyt vielä siellä ole, että varmaan voi olla, että tulee, mutta jää nähtäväksi. Nyt kun ollaan loppuminuutin, niin käydään vielä pari juttua läpi. Eli Alexander Ruud siirtyi just tänne mainittuun Sturettaan Falunista ja kävi sillä tavalla, että se sopimus tuli julki tai Falun sai tietää, että tämmöinen diili on tehty. Ja sitten tuli banaani ottaa. Falun vei sen julkisuuteen ja sen jälkeen Brotman vanha maajoukkue pelaaja, huippusellainen nykyinen Falunin valmentaja, entinen Sturetta valmentaja, tässä on aika makeat kytköksetkin, niin sitten niin hyllytti kaverin loppukaudeksi peleistä, ei mitään asiaa ja joku pelaaja sitten oli pätkinyt Ruudin mailankin paskaksi siellä kopissa ja aika iso päätös miettiä, että kaverit jää kuitenkin kevään maaottelutkin välistä sen takia, että niin Ruotsin coachi heti sanoi vaaraan, että ei mitään asiaa, että jos et pelaa niin et ole kyllä maajoukkueessakaan, niin mitä mieltä te olette? Mun mielestä aika kohtuu. Se mitä mä tiedän ja mä väitän tietäväni kohtuu hyvin asiasta, niin mä väitän vaan, että se meni niin, että Falun nyt tuli se banaani ottaa ja
tän teit meille, niin et enää pelaa. Niin, no, en mä tiedä. Aika raaka. Tosi raaka. Ja sitten kun ajattelee, että vuosien saatossa itse kukin tiedetään, että tässä on sopimuksia tehty lajeista riippumatta, niin jo aletaan tekemään niitä joulukuussa, koska jo ihmiset ajattelee, että eteenpäin ja ehkä joku tarjoaa jonkun paremmat kengät kuin toinen ja sitten jossain lätkässä niin se hillo on niin iso, että mun mielestä ihan naurettavaa. Brotmani nyt on Brotmani ja se nyt, ne jotka sen tuntee, niin tietää kyllä millainen tyyppi se on. Mäkin olen sen kanssa muutamat illaistujat ollut, niin se on kyllä hyvin pohjemia erikoinen kaveri. Joo, se on Ei yllätä yhtään kyllä, mutta olisi sitten painanut sen jätkää pyytänyt Sturvettarit 200 000 kruunua ja sanonut, että me sinne nyt loppukaudessa. Niin, sen olisi voinut tehdä kesken kauden se siirro. Siellä kuitenkin liikkuu ne hillot aika eri tahtiin kuin täällä. Mihin asti se on siirto aika? Se oli tiedossa jo viime kauden puolella. Mun mielestä se oli tammikuun loppu vai mihin asti se oli siirtoaika siellä. Mutta tai olisi painanut Suomeen sen pelaa. Kysynyt joltain suomalaista jengiltä. Ottakaa sitä. Voi olla, että joku olisi saattanut olla kiinnostunut. Voi olla, että olisi klassikkiin tai jokin voinut mennä. Joo, mutta kyllä. Siis nämä menee, no meillä on nyt omakohtainen koko myös Porvoossa, missä nyt ollaan, niin meillä on siellä Latvia, meidän ykkössentteri itse asiassa pelaa meillä ja siitä on nyt yksi turkalainen liigajoukkue, mehän nyt vissiin joka kuin yksi niin kiinnostunut ja ennen peliä sitten, että me ollaan sieltä ja täältä ja me tullaan katsoa sun peliä ja no siinä vaiheessa viimeistään löydään pelaajille paskat housuja ja kaikista huonommat näytöt ehkä saa siinä. Tääkin niinku kontakti vaan, että hei tämmönen kundi, me ollaan siitä kiinnostuneita, voidaanko palata kauden jälkeen tai saadaanko ottaa yhteyttä, ole hyvä. Kyllähän mekin nyt niinku ilman muuta niin halutaan se kaveri liikaa, se on selvä. Se olisi niin helppo hoitaa, ei tämä mikään niinku salaisuus ole. Totta kai kaverilla on oikeus mennä paljon, sehän on tähtäin. Että pitää päästä ylöspäin ja ylöspäin, mutta ne on niinku helppo hoitaa vaan tyylikkäästi. Ollaan kiinnostuneita susta, voidaanko palata kauden jälkeen, bling. Kyllä ne sit keskenään. Joo, kyllähän niillä asioilla on aina taipumus silleen, että jos ne hoitaa tyylikkäästi niin kuin tässä Falunin kaverin jutussa, niin se olisi ehkä voinut vähän fiksummin sen hoitaa, mutta silti ei toi ole kyllä oikea tapa myöskään sit seurata, että nyt painetaan ton tason kaverin niin kuin katsomaan. Tai siis suurin piirtein mä ymmärsin, että se ei saisi tulla hallille eikä... Se saa harjoitella sen kakkosjoukkueen kanssa, eli tää Falun Ungdomin kanssa. Niin miksi se painaa nyt sinne Sturvettarin treeneihin? Ehkä se painaakin. Ehkä se painaakin, mutta mä en tiedä mikä. Tuskin paljon sopimustakaan rikkoa, sen panna niinku, mitä se on tehnyt niinku väärin. Onko mitään kieltoa semmoista, että sä tehdä sopimuksia? Onko Ruotsissa? Ei enää tekee. Niin, no silloin mun mielestä mä en ymmärrä, minkä takia silloin vielä se tommoista. Ja okei, miksi sitä julkaistaan, miksi se julkaistiin, että jos on niin, tai miksi Falun julkaisi sen? Miksi se on tehnyt sen sopimuksen? Niin, Falun ja se julkaisi, että se on tehnyt sopimuksen. Joo, ja enää niinku... Miten Falun saanut sen tietää, sitä mä tarkoitin, ei tuskin sen. No siitä puhuttiin jo. Nää on tosiaan, nää on niin mun mielestä, tää on niin absurdi mun mielestä taas niinku, että tähän on niinku aivan peruskauraa. Puhutaan siis niinku mistä lajista vaan. Niinku, maailman helpoin esimerkki nyt vaikka Lewandowski, Dortmundista Bayern, 2 suurinta kilpailijaa, aivan sama tilanne. Siellä se pelaa vaan. Tai Zlatan jostain. Mia san Mia. Ei siinä niinku, ei tossa ole mitään muuta kuin Falunilta typerä ratkaisu laittaa niinku, tai voi olla, että osoittautuu hyväksikin ratkaisuksi, että laittoi kaveri, mutta ei sitä voi tietää, mutta siis ei tossa niinku mun mielestä ole mitään kummallista tuossa asiassa. On tehty ja tullaan tekemään ja tollainen se homma toimii. Eikä tässä vielä kaikki. Naivi tapa toimii mun mielestä. Eikä tässä vielä kaikki. Viime vuonna kun Daleniin vedin, meitä lähti maajoukkuepakki Thomas Holmgren yllättäen Faluniin. Ja tällä finaaliviikolla se pelattiin lauantaina, muistaakseni 12 vai 13.4. pelattiin se finaali siellä, niin samalla viikolla vielä oli Falun ja Holmgrenin väliset keskustelut. Me kaikki tiedettiin, että se lähtee sinne, se on Falunista kotoisin ja meni sinne. Mutta me halutaan voisi ottaa samanlainen kärsä tuossa mennään. Puhutaan kuitenkin, että finaali. Helkkari hyvin finaali kumminkin. Niin, mutta joo, eikä se ole semmoinen kundi ollenkaan. Eikä mä en usko, että noillakaan mitään tekemistä toistensa kanssa, että kaikki haluaa pelata. Mutta Falun nyt ehkä on vähän unohtanut, että finaaliviikolla kuitenkin jutteli kundinkaan. Niin, kyllä. Kyllä se on vähän moraalista laukkamaista. Mutta sitten niin tämmöiset pienet asiat pitää muistaa myös, että jos niin taas sinne olympialaisiin, niin kyllä tämmöistä vaikuttaa oikeasti sit loppupeleissä. Just niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, että omat pesät kuntoon, liigat kuntoon, järjestelmät, järjestöt kuntoon ja systeemit kuntoon, niin kun aletaan edes niin toivoa mistään. Pelataan nyt noita MM-kisoja vähän aikaa aina. Niin. Mut viimeiseksi jutuksi otetaan sitten ja lähdetään ennustaa, ehkä vähän liian aikaisin, mutta ennustaa silti. Lyhyet tarinat, kuka tänä vuonna voittaa ja miksi. Ketkä on niinku
finaalista teidän mielestä ja kumpi se sitten vie ja miksi? Ei tarvitse nyt sanoa kuinka monen voiton jälkeen. Mehän tiedetään, että tämä on viimeinen kausi, kun Ruotsissa pelataan yksittäinen finaali ja tämä on viimeinen kausi, kun Suomessa pelataan sarjaa. Että ensi vuonnahan täälläkin mennään. Se nyt voidaan paljastaa, niin mennään yhteen finaaliin. Ehkä pelataan tossa tai sitten jos toi Family. Sirppiliiderissä. Siis se on päätetty jo. No sirppiliiteri, okei. Tai sitten no mä kuulen, että se on vahvasti mennyt näin. Ja mulla on liitoskavereita, niin se tai sitten olisiko Tampere Family, Peltola, Hakametsä yksi vaihtoehto. Mutta se siitä siihen se todennäköisesti menee ja mun mielestä voi kokeillakin, miksei, se tekee iso tapahtuma. Mutta ketkä menee finaaliin tänä vuonna ja kumpi sen vie? Classic SSV on finaali ja jos nyt sois sille Passolle se yhden miesten mestaruuden, niin joo. Se olisi ihan fine. Minkä takia klassikki on sun mielestä vahvempi kuin SSV? En mä tiedä onko se vahvempi, mutta sehän niin kuin Löydä sanoi, että siinä playoffs on lyhyt aika, 5 peliä pelataan tyyliin viikossa, niin ehkä ne sen puolustuspelaamisen kautta, jos ne saisi sen kondikseen, niin kyllä niin ainakin maalintekotaito riittää. Ja veskariosasto sitten, se on nyt mitä on niillä, mutta se kokonaispaketti klassikilla voisi olla nyt tänä vuonna semmoinen. Joo, voisi ehkä alakertakin näyttää niin hyvältä. Niin kyllä. Jos ne saa sen, niin sen mitä nyt muutama peli on nähnyt, niin se vähän ailahtelee se niiden puolustuspelaaminen. Mutta jos ne saa sen kondikseen oikealla hetkellä, niin ne voi voittaa koko ajan. On se tasapainoisempi kuin vuosia. On. Se on koko balanssi sen joukkueessa. Kyllä. Sun vuoro tulee kohta. Löydä. Mä oon tylsä heitän samalla finaaliparilla jatketaan. En usko, että klassikin maalivahtipeli ja maalivahtipeli ja se oikeasti se playoff-sarja pelaaminen riittää vielä. Samalla mennään. SPV tulee pudotuspeleissä nostaa tasoa. SSV on nyt nähnyt mun mielestä viime peleissä, sitä nyt on jostain syystä nähnyt enemmän, niin nähnyt oikeasti sellaista todella hyvää nousujohteisuutta. Ja moneen vuoteen, niin nyt on niin toinenkin kenttä kuin perus Forsten Järvinen. Ja sopivasti tullut sinne uutta kaveria, uutta nälkää SSV vie. No niin, kalastaja. No mä oon aika tylsää, koska komppaan kyllä tässä tilanteessa Löde, eli SSV Klassikon finaalissa. Ja mä sanoin SPV. Mä oon SSV Classic, mä kuulin SPV. Mä sanoin SSV Classic. Mä uskon, että kyllä SSV on myös nostanut tasoa tässä viime peleissä. Ja kyllä se kokemus edelleen, Klassikilla on ollut se, että kuitenkin kun on ollut nämä ratkaisupelejä ollut, niin siellä on pieni semmoinen jännä tullut loppumetreillä, että ne ei ole saanut enää sitä koneesta kaikkea irti. Ja mä uskon, että tänä vuonna käy sama homma ja SSV ei mestaruuden nyt 2 hopeen jälkeen. Kaikki yllätykset olisi kumminkin silti poika, jos toitaan tapahtuu. Ketä voisi pudotuspeleissä yllättää? Oilers. Ei tarkoita mestaruuteen asti, mutta Oilers. pääsee pitkälle. Oilers. Miksi näin? Mä uskon, että en tiedä mikä sen coachin nimi siellä on, mutta Teemu Varis. Niin, Teemu Varis, joo, niin aivan. Mä luulen, että se saa nyt taittua sitä omaa pelisysteemiä. Mä oon kuullut, että se on ihan hito hyvä niin kuin pelaajan valmentaja, näin voisi sanoa. Mä luulen, että se voi saada sieltä semmoisen pienen boomin päälle sinne pelaajistoon, että ne lähtee sieltä uuteen nousuun. Jää nähtäväksi. Mitäs löydät? No ei siihen oikeastaan jää Oilersi semmoiseksi niinku potentiaalisiksi yllättäjäksi. Niin kuin sanoin alussa jo, niin tää on tällä hetkellä 5 joukkueen sarja ja se, että nyt joku happeen menisi finaaliin, niin se on jo mun mielestä kova yllätys. Kova yllätys olisi, mutta en usko siihenkään. Aika jännä, että se ei happeet vedetä ollenkaan. Ei riitä millään. Eikö se vielä? Niin, vielä. Se tulee. Niiden aika tulee. Tuleeko se? Ellei joku tohjene sitä pajatsoa. Joo. Mutta joku tähän voisi sanoa, että jos ne voitais, niin se olisi lajille hyväksi. Se on myös yksi semmoinen niin, mä ymmärrän, se olisi lajille hyväksi. Mä muistan, kun jos ja kun Suomi voittaa maailmanmestaruuden, se olisi lajille niin elintärkeitä. Nyt niin kuin, no DVD tuli kyllä, mutta... Niin. Toihan se melkoinen markkinointikampanja. Että tosta saisi muuten hyvä puheenaihe tästä. Niin siitä voitaisiin puhua tunti tässä, että miten noita maailmanmestaruuksia on. No ei, näitä tulee joka viikko, kyllä te pääsette tänne uudestaan. Miten näitä on hyödynnetty? Sen verran vihamiehiä kuitenkin, että mä montaa kaveria tänne pyydän, että ei tässä niinku... Mut katsotaan mitä siitä tulee. Mä en lähde veikkaan mitään, mä toivon, että tulee hyvät väännöt, että saadaan paljon yleisöä. Itsekin tässäkin hallissa muutaman kerran, kun oli pilli suussa, niin muistan, että täällä on ollut
se on seuraavien kertojen juttuja, mutta miksi täällä oli paikallispeleissä ennen, täällä oli 1500 1800 ihmisiä. Missä ne ihmiset on vai? Mutta mä luulen, että se on niinku aika paljon syy on niin. Tuommoiset huulet on jäänyt ja tähköt on jäänyt pois ja nämä muut J.P. Lehtoset, Pekkolat. Kyllä, Salutskin kumppanit näin. Nimenomaan just näin. Kyllä se valitettavaa on, että aika vähän on persoonia nykyliigassa. Siellä on joka jengissä ehkä yksi. Sen takia näitä Kivirannan Tuukka ja Kohosen Mikko ja näin, niin vitsi niitä pitäisi ottaa enemmän vielä semmoista röyhkeämpää roolia tuolla peleissä. Vähän niinku, että hei, niin me ollaan SPV-jätkiä, mutta on ihan saisse, että me ollaan kuninkaita. Sama Mikke voisi vähän taas tehdä niitä omia metsuritempauksia. Ja kyllä se tekee, lastut lentää. Kyllä, joo, mutta se on kyllä huulepointti ihan selkeä, kyllä se just näin menee, että ne puuttuu. Niitä oli ennen kuitenkin aika hyvin. Japi Vinski, jos ajatellaan, hei, kyllä nekin persooni oli, jotka tiedetään vieläkin, että Vinski veti täysin suupia, Japi veti täysin suupia Vinski takatolpappa niin sen sisään. Joo, kyllä se. Mä oon ollut itse liian monta kertaa todistamassa sitä. Se nähtiin tuossa Taakkoilla vielä Tapanin päivänä, että samat tapat. Kumpikaan niinku oikeesti niillä ei ole käsiä pelata. Mut se hommahan eli pitkälti niinku sen rival niinku idea ympärillä, että oli niinku niitä sanottuja derbyjä, tai ei siis välttämättä tarvitse olla edes derbyjä, mutta siis niinku oli semmoset viharakkausjoukkueita, niinku Oilers SSV, oli VFT, IFK näitä ja siis Viikari, niin nimenomaan, mutta siis sehän eli pitkälti sen kautta. Kyllä, Topi Kurtti osasi pelata sitä peliä. Ja ajatelkaa, silloin kun pelattiin VFTn kanssa finaaleissa SSV vastaan, Kikki oli coachina, niin sinne ei mahtunut kaikki sisämyrtsiä. Se oli tuomarina siinä pelissä. Niin oli se täälläkin siis. Oli. Niin, siis silloin tänne muistaakseni joku 1800. Ei enempää pystynyt ottaa niin, no nythän liitto ilmoittaa, tänne mahtuu 1200. Et kyllä silloin se oli 600. Muistaa sama halli edelleen, että mihin se Vehniäinen on laskenut ne paikat. Vehniä, voi. Siinä muuten on yksi puheenaihe näistä liiton henkilöistä. Ja kyllä joskus, siellä on saman tää. Joskus oli mitankaan oppositio huutaa. Mikä tää on tää juniori, tai tää valmennuspäällikkö? Oksanen. No nyt. Poikki. Suola jakso. Hei tästä mennään, joku hyvä juttu tuohon jäi vielä, mutta samoin kundeen toivottavasti pääsee tänne jatkossakin muutaman kerran vääntää asioista. Se on hyviä aiheita tulee, tämmönen tää studio tulee olemaan, että vapaasti keskustellaan ja sitten kaikista 3 katsojista voi jokainen päättää, että kuinka pitkään ne jaksaa näitä katsoa, mutta nyt tästä lähdetään seuraamaan SSV Loviisa-otteluun ja toivotaan Loviisalle onnea, koska sarjapaikka olisi kuitenkin aika kiva sille kaupungille ja tarviiko sympatia säälipistettä antaa, en tiedä, mutta se on kuitenkin kohtuueläväinen paikka ja toivotaan onnea silloin kun tää tulee ulos, niin se me jo tiedetään, että miten on käynyt, mutta loppuu kukaan muu ei, mutta Amusta pari kevennystä pakko saada tähän näin. Ei ihan pahimpia tarvitse kertoa, mutta muutama. No kyllä mun mielestä yksi niinku semmoinen aika legendaarinen on, että kun silloin illanvieton jälkeen niin Amun seuraavan päivän vakio tuotteet, mitä se vetää, niin on litra maitoa ja pussillinen lakuja. Mun mielestä ei tarvitse paljon enempää kertoa siitä kaverista. Ja makso mitä makso? Mikä tää makso mitä makso? Se on hakenut taksilla kerran himasta niin, että se soitti taksia ja meni hakemaan kioskilta, kun se ei pystynyt käsittelemään. Se pelkäsi, että sillä tulee juttuhousu, niin se meni taksiin hakemaan lakut ja maidot. Niin sä et sä kuullut? Mä en oo kuullut tätä maksu mitä maksu. Kerro se vielä, sit pannaan purkkiin tää. Tanskassa pelaamassa Eurooppa-cupin, voitettiin silloin erä siellä finaalissa ja oltiin sitten Göteborgissa viimeinen yö siinä ja tietysti käytiin vähän suomalaiseen tyyliin vähän juhlistamassa mestaruutta ja Viki oli sitten samassa huoneessa ollut ja Sami Wigren nimenomaan. Ihmettelikö, että Ammu istuu siinä sängin päässä ja jotain mummisee siinä ja just yhtäkkiä se makso mitä makso ottaa toisen kokiksen minibaarista aukaisee se. Joo, mutta se on tehnyt lakumaitojutu. Sitten se on tälleen pakko lähteä. Se on käynyt Jaakobin painiin siitä, että jos se on nyt ollut sitten 30 kruunua se kokis siellä, että se fyrkkaa maksaa sitä, maksu mitä maksaa ja päätti kuitenkin ottaa toisen kokiksen. Sori Amu, tää tiedän, että tulee takaisin, mutta hei, kiitoksia Kiitos. käynnistä ja jatketaan ja toivottavasti olette käytössä.